Noniin. Moikka kaikki, nyt me pelataan Rakea mun kaverin kaa. Väinö. Joo. Moikka. Aamo. Tänään tässä pelissä vaan yritetään selviytyä. Tää on semmonen harava maisterimies. Se yrittää tappaa meitä. Oot aika semmonen mytologia juttu, että oot aika varmasti kuullut. Onko se shopilla? Joo, mä oon kaupassa. Mennäänkö? Mä ostan kellon. Mennään ainakin, onko sulla trackeria varaa? Ei. Mä säästän ehkä tuohon raketrappiin. Mennään nyt siinä tolleen seifillä. Nyt varmista, että kuvaako se. Joo, mennään. Joo, kuvaa. Kuvaus päällä. Hyvä. Siis, jos ette tiedä, niin meillä äsken, kun me kuvattiin kokonainen video ja sit se vaan... Me tajuttiin myöhemmin, että me ei oltu kuvattu. Niin. Nyt matkaamme turvahuoneeseen, turvataloon. Niin se kyllä pääsee kuitenkin, mutta siellä on aika turvallista. Jotenkin. Ei, onks näytän ove kiinni? Källi! Et päässyt sisälle. Noniin. Nyt me ollaan päässyt seifille. Ei kun niin radio voi ottaa. Joo. Älä nyt laita ovea. Älä tuhlaa sähköä. Mä oon lähiaikoin selviytynyt. Meillä kyllä, no kun heti kun me ei pelata enää niin Broidenkaan, niin meillä on selviydytty. Ai jaa. Jos mä en oikeesti tän yön selviydy, niin mä menen oikeesti kämpimispaikkaan. Joo, niin joo, me pitää näyttää se. Niin. Niin nää ei oo tiedä siitä. Sori, me ollaan vähän nyt tällä sekaisin, kun me näytettiin se siinä, kun me niinku luultiin, että me kuvattiin, mutta ei ihan kuvattu. Kumpa tässä kielessä radio, nyt kun tässä Pleikallakin on tullut vihdoinkin tää chatti tähän. Niin. Mitä tässä updateissa tuli? Sitä AI:ta, Raken AI:ta oli päivitetty. Älä laita... No niin voi. Tää on ihan vitsi järjestää tää pelaa. Sitten tuli, en mä tiedä mitä sillekin tuli. Mitä Japanit? Ei kun siis Venäjä tai yks puhuu. En mä tiedä. Tää on aika average venäläinen skini täällä. Mä oon muskeli mitä. Mun tulee vaan TikTokissa tai Jumpstyle venäläisvideot ihan koko ajan. Miksi? Ja näyttää jotain 2009. Tai semmosia, millä jotain vitsi ledipaitoja, semmosia susipaitoja juttuja, ja ne vaan hyppii vaan ympäristä jotain, en mä tiedä. No jes. Mä menen vähän beittaa. Äijä lukittiin ulos. Mä menen vähän beittaa sitä. Tuonne sisällä. Okei. Minä tulen sisälle. Muistatko me aina laitettiin vaan toi ovi kiinni ja valot päällä? Se on vähän sähkön tuhlaamista. Niin onkin. Miksi me edes laitettiin ne valot aina päälle? Mitä hyötyä niistä oli edes? No et sä vaan näet sun ympärille, et ei siinä oikein muuta ollutkaan. Kupalista rakker. No tää vähän niinku toimii tää kynttilätrackeri. Niin. Ei toi vitsi, valo lähtee vaan pois siitä. Mitä näkyy? Hyvät laitto! Hihi. Enää, sitten kun löikö se sua? Joo, se lähti mun perään. Älä vaan tuu samaan suuntaan kuin minä. Mä vaan juoksin johonkin suuntaan, mulle ihan joka suuntaan, jos mä menen. Joo. Mä menen ehkä takaisinpäin. Onks se vielä sun perässä? Ei. Noniin! Onko se ove? Se on taas mun perässä. No ei tää lähtenyt ketään ulos täältä safe houseista. Mä tuun sinne. Älä nyt kuole. No se on mun perässä. Meni vitsi. Noniin. Ei vitsi. Kuka ei lähtenyt juokseen?
No okei, nää on uusia aloittelijoita, niin en nää tiedä, että pitää alkaa juosta heti ulos. No Sitten, ei kun siinä se on oikein voinut katolla. tehdä mitään, kun se lähti heti mun perään. Niin. Se on ainoa lotto, että kenen perään se lähti. Pakko mennä vaan kämppimään sit seuraavaksi. Niin. Kuinnella tää päällä, jos ei se ole lähellä. Mä oon sähkö. Ei, nää on niin huonoja. Älä nyt laita sitä päälle. Mä koitan niin fast. Mä en tuu sähköön. Ei, nää on niin huonoja. Eikö sä laittaa ovea kiinni? Mä yritän neuvotella näitä vähän. Missä sä oot tällä hetkellä? Sähköillä. Sähköillä? Onko Niin. se kämppiis? No en oikeastaan, kun se vaan seuraa mua. Mä en edes tiedä missä Rake on. Mä oon vaan tässä sähköillä, mutta mä kuulen vaan sen juoksu ja mä en edes näe sitä missään. Ai onks se vitsi skene juttu päällä vai? Ja nyt se taisi lyödä. Se löi sua vissiin. Ei se mua lyönyt, se lähti ihan toisen perään. Oliks joku toinenkin vai? Joo. Ei nyt se lähti mun perään, millä tuurilla oikeesti. Mä näen kun se juoksee mun perään. Juoksee, tuu safeille. Mä vaan sun oveen laitan se just sen naamaa eteen. No kun mä oon jollain tornilla, niin en mä nyt pääse safeillä. Banaanimobba slain. Oikeesti tässä ei tuu enää mitään. Oho. Se on ärsyttävää, kun sä et aluksi tiedä yhtään, missä sä oot. Niin. No juokse vaan jonnekin suuntaan, niin kyllä sä sit löydät. Seinää vaan. Mä menen vaan tätä seinää pitkin tää. Mä löydän varmaan joskus se Safe. Mä oon leaderboardilla. Mä oon toisella puolella mappia. Niin ootkin muuten. No mä menen vaan näitä seiniä pitkin. Ihan sama vaikka Rake tulee, mä kuolen. Ei mua haittaa oikeastaan. Niin no, se on vähän peli menetetty, jos sä kuolet. Onneksi se on niin hidas, mä en sulkee tää ove ihan helposti, jos se tekee se huutojutu. Siis mä aina oltiin Ja sillä... sit kun sen animaatio kestää niin vitsi kauan aikaa, kun se huutaa. Tai siitä tulee semmonen animaatio, niin se pystyy Niin. liikkuu se aikana. Me oltiin ihan sillä... Mä muistan kun me oltiin ihan... Ei, mä kuollaan. Mut sit kun se oikeesti... Ei se oikeesti oo niin nopea. Niin. Mä Missä yritän... se tekit on? Mä oon safeillä. No niin. Aha, joku kuoli. Mä katon. Toi on joku nuubi. Mä yritän nähdä sitä. Me vähän kattelee, et onks se tää. Jos se on lähellä, niin sit vaan juokset tän sisälle ja mä laitan ovekin. Joo. Nyt mä lähden juoksemaan, kun täällä on niin paljon ihmisiä. Mä vaan jätän pohjalle tota koko taloa. No joo, se on kyllä ehkä paras taktiikka. Se tulee. Kuulemma ainakin. Missä? Ei! Ei se vissiin tullu edes. Toi kuulemma näki sen, mutta ei se nähdäkään. Mikä se oli? Joku löys räppi. Mä katson tota kynttilää mun hengellä. Mä tuijotan sitä niin paljon kuin vaan mahdollista. Siinä on toi on aika hyvä oikeastaan kynttilä, vaikka se tuntuu ihan huonolta, kun ei siinä oikeastaan ole edes kiire, kun se menee sammuun. Hän on ovea kiinni laittaa. Se oli toi. Arru, leikkaa tohon kohtaan pieni juttu. Joo. Kato, et... Ei kun se tuli. Kato,
Sinne. Katoit rekordaa. Joo. Jes, good. Ei, ovi kiinni! Läppäsi teidät sisälle! Läppäsi teidät sisälle! Mä oon down, et mä voin ehkä selvitä vielä. No mut se tappoi. Mä en voi selvitä. Toi huutaa äänellä. Me meni tollaan ihan täysin. Kuka avasi se oven? Avas sulji se ove sillä kun se oli siellä vitsi sisällä. Ketä sä avasi sen oven? En mä tiedä, oliko se vitsi valkoinen äijä. Mä en tiedä, Miksi? ketä se oli. Mikä idea? En edes tiedä. Missä sä Okei, oot? mä oon tornilla. Kyllä sieltä sä saat tulla safeille. Joo, helposti. Mä en oo ihan varma, että mä vaan jossain keskellä mettää mä yritän löytää safea. Okei, tossa kauppaile, mun pitää vaan mennä tänne. Yes. Mä veikkaan, että sähköt, no niin. Tämä yö loppui. Olipa pitkä yö. Niin olikin. Nyt tehdään kämppimistä seuraavassa yössä. Kun pitää näyttää se glitsi. Tai se. Joo. Mä sain aika paljon pisteitä siitä, kun mä juoksin aika paljon. Tää yksi ajan oli kämppini vissiin koko peli täällä. Lol. Noniin. Ei jumala. Mä en jaksa ostaa mitään, mä menen vaan suoraan sähköön. Mä ostan semmosen bear trapin. Joo. Ai. Sit laitat se siihen Mä aitaan. laitan se siihen kohtaan, mihin se yleensä tulee. Mä teen sillä. No niin, kauppa. Ei mulla ole varaa edes bear trappia, voi vitsi. Kuinka paljon se maksaa? 250, mulla on 230. Onko sulla mitään inventarissa, mitä voisit myydä? Ei oo, en mä juossut niin paljon, että mulla olisi scrappia. Mä löysin scrappia tässä maassa. Kaupan viereen. Tuu kaupan vierellä. Häkki. Mulla tappoi just Tamina. Vaan tässä näin. Hei täällä. Näetkö mut? Takanas. Takana. Täällä. Tossa. Joo. Ei! Ei kun jes! Kyllä sit saa tarpeeksi, let's go. Noniin, Sit saa tarpeeksi. Noi tosta siellä. Noi, bye. Noniin. No niistä mennään. Mennään vaan meidän ansalle. Mä haluun nähdä mitä siitä tapahtuu sitten kun se menee ansaan. Tää on näin lähellä kauppaa. No niin. Noniin. No niin. No ei haittaa oikein. No ei oikein. No niin me laittaa. Joo, mä laittaa. Kun sit kuuluu tommonen erilainen ääni. Mä oltiin varmaan niin lähellä. Totta. Tässäkin kuuluu aika omitun ääni. Ai joo. Tää on vaan ihan random tää ääni. Se kuulostaa jotenkin vitsi hullulta biitiltä vaan toi ääni. No. Saadaan vähän pisteitä. Sit vaan kämppimään. Tästä tulee kyllä pitkä video. Leikataan vähän ei tästä mitään. No niin. Cheeky back here. No niin, tää äijä kuolee tähän sähköön. Tuu vaan kämppiin. Mitä tää selittää tää chatissa? Niitä Nyt myös. äijä kuolee oikein. Yks ne kun molemmat ne tuli vaan tähän? Ne varmaan tuo se. Tää on varmaan tää aika lähellä raken spawniin, niin se varmaan tulee aika pian tähän. I try hitting couple times.
Ai mitä? No joo, mä sanon jotain. No, ei mutta se sano venäjäksi. Se toinen sanoo Aitra Ei ja sit kotiin. toi valkoinen samurai. Niin mitä siitä? Niin se sanoo, että ne aikaa lyödä se silloin, kun se tulee se äijä. Ja, No onko se joku vitsi voise? Tai semmonen vitsi sänger, eiku kääntäjä? ei kun toi valkoinen äijä, se puhuu englantia. Eiku aa. Missä se nyt on? Ääni. Missä se on? Kyllä se Mä varmaan. otan yksi katsoa valvontakameraa. No niin siinä se on. Siinä se on. No niin. Ei vittu, tuleks? Se tulee meidän selästä! Ei se tuu. Rake tulee meidän Ei selästä! tuu, ei tuu. Se on tossa meidän vieressä. Aa. Noniin. No niin, se jäi treppiin. Vittu, se jäi siellä ansaa samalla! No niin. Se just kävi. Miksi se on siinä? Se on hauska kun ottaa vitsi... No niin, mitä tää hier tekee? Nää on ihan huonoja. Nää on ihan paskaa. Kato kun MPC. Se vaan tippuu alas heti. Pidä sää sitä tässä. Mä käyn vähän kattelemaan. Mä haluan mennä leikkimään vähän. Jaa. Täällä on kauheasti venäläisiä. Toivottavasti ei lähde mun perään. Onko se sivisi vielä? No onko? Noniin. Se on hauska kun se lähelle menee, niin se vaan kattoo tuolla. On kyllä hyvä aika. Kato. En uskalla mennä lähemmäs. Häh? En uskalla mennä kauhean lähelle. Miksi se vaan... Sä voit vaan buuppaa sitä selkää ja sit lähtee vaan juoksee pois, niin ei se sit tuu enää takas. Tai ei se tuu enää jahtaa. Kato, sillä on pikkuset kynnet. Mä tein källi nyt. Ei. Mä Ettei. tuun ite kans kattoo. Miksi se seisoo vieläkin Ei se siinä? johtaa mua enää. Miksi se seisoo? Siinä on joku toinen äijä vielä. Jos se oikeas lähtee, niin me ollaan siinä. Se on siinä. Joku lähellä mä oon sitä. Kyllä se mua Onks se vielä? Ei onko se hakkaa ihmisiä? Joo, se dounas mut. Ei ihmisenä! Eiku on se oho? On se sittenkin jumissa. Mä vaan juoksin ja täysin vaan tähän. Noniin. Mä pääsin ylös. On se jumis vielä. Se on eka källi mitä mä tein, mä vaan juoksin siihen päin. Tää on kyllä tosi vaikea peli. Niin mä voin vaan tulla tähän allekin vaan. Pysy siinä, mä en halua sitä mun selkää. No tääkin toimii, jos mä oon vaan tässä. Mäkin tuun sinne vaan. Siis miksi tässä on niin safe? Tässä ei se voi tulla tästä mitenkään. Ei nyt se tappaa. Mä tuun siis safeil puolelle. Se hakkasi veikkani. Onko se hienoa gameplay? Niin onkin. Maailman vaikee. Ja mä tönäsin toi äijä muuten toi sähkö. Tein sillä lailla. Ketä se löi? Löikö se baconi taas? Joo. Onks joku vielä kämppimässä tässä? On tässä. Mä menen leikkimään. Tässä on joku afkaa vaan randomista. Tää vaan vitsi hankkii ilmaisia voittoja joku 1 000 000 vaan tästä. Hei, mulla on idea. Mä menen vaan sen viereen. Kannattaa tapata, mä... Ei mä tapataan yhden, mä kattoo! Mä tapataan yhden! Mä laitan sitä sähköä ja se vaan meinaa kuolla täällä.
Mä downasin just kaikki. Mä vaan juoksin ohi sit siellä se hyökkäs kaikkia kimppuun. Oi. Näinkö se vaan löi toi bacon yritti nousta, se vaan löi sitä. Katokko toi bacon yrittää nousta, se vaan lyö sitä. Pystyykö se menee siitä pois? Onko se jumissa? Kato kun toi bacon nousee kohta. Joo. Pois! No niin, nyt se pääsi. Tollain se voi muuta tappaa. Tollain se voi tappaa. Aika varmasti, jos sitä voi tappaa. Väinö, sun pitää jiglaa sitä, että me voidaan tehdä tää juttu. No niin, nyt se lähti perään. Mä tönäsin tää äijä ton sähköön. Ei, Väinö, se pääsi karkuun! Se äijä pääsi karkuun! Kuka pääsi? No kyllä sä nyt tiedät. Se pääsi karkuun! Ei, se tulee! Se pääsi pois! Mä sanoin, että se pääsi karkuun. Voi vitsi, pitää mennä takaisin muuten. Niin pitääkin, mä insurasin vaan. Mä vaan downasin, niin se ei pinannut mua. Ai vit! Mun pitää lopettaa pian. Ei, kuoliko se nyt? Väinö, pidä sitä! Mä saisin tähän. Hyvä. Nyt pidä sitä, Toivottavasti tää lyö. pidä sitä koko peli siinä. Joo. Tää on kyllä hyvä. Ihan hullu. Miksi kaikki on vaan kuollut tuohon vitsi sähköjuttuun? En mä tiedä. Kato heti kun ne nousee, ei ne pääs liikkuu tosta, ne vaan kuolee heti jos ne on. Toi bacon kuoli silleen, että se on Tuu kattonut, jotka on siinä sähköjutulla. Toi yksi on maan alla kuoliks. Toi yksi on vielä maan alla kuoliks. Kyllä toi mahdollista. Toi bacon kuoli pystyyn. Kuoli vai? Joo. Kato mä yhden, katos. Sä jumissa. Ei kuoliks sä? En. Kuoliks sä äijä vai nyt? Tuu pois sieltä edestä. En mä pääse. Tuu pois sieltä edestä. En mä pääse, kun mä täällä syvällä. Et sä pääse pois. En. Onks se jumis? Joo. Voi vitsi, miten toi on mahdollista äijä jää jumiin? Mutta tää on hullu, kun se ei voi hakata mua täältä. No joo. Et sä kyllä koskaan kuolekka siitä, et se on Väinö, aika hyvä. päästä se pakoon silleen, että se hakkaa vaan kaikki. Okei. Tuu tää mun viereen, niin sä kuole kans. Niin se ei voi hakata sua. Okei nyt sä. Ota mä otan äkkiä, kuole. Ei! Se meni väärin, missio meni väärin. Ei, Missio meni väärin. se tappoi meidät. Ai, mä tulin just silloin kun me kuoltiin. Joo, nyt pitää lopettaa tää rekkaaminen. Joo, no niin. Kiitos kun katsoit. Juu, Ja nähdään ensi videossa ehkä, juu. jos semmonen vaan tulee. Ei varmaan tuu, mut joo. Joo, moikka. Tilatkaa kanava.